Kerta kaikkiaan. Se on perjantai aamu. Tänään on eka keikka. Meillä on vielä tässä joku 6 tuntia ajomatkaa. Minun otettiin hostellissa tässä ja etsittiin sitä yöllä. Tää on siisti miestä. Me oltiin yöllä täällä. Pyörittiin täällä pitkin paikkaa ja etittiin meidän omia huoneita. Ja lopulta ne löytyi. Ei kuitenkaan ihan heti. Tässä taas tiivisteet asennettavana ennen kuin voidaan lähteä. Pientä jännitystä keikka-auton merkeissä. Denigreitissä on tuttuja tyyppejä. Ja koska meikäläinen halusi rundille mahdollisimman paljon tekemistä ja hyvää meininkiä, koska mä tykkään todella paljon miksata, ja koska mä myöskin on niin ahne jätkä, että mulle ei riittänyt ne miljoonat, mitä mä sain Pressure Points-keikoista, niinpä mä otin Denigreitin Seppoon yhteyttä ja ehdotin sellaista win-win-diiliä, että jos teen teille mahtavat soundit halvalla, niin eikö siinä nimenomaan kaikki voita, kun kuitenkin olen paikalla. Ja sehän olikin kaikkien mielestä mahtava idea, niin kuin oikeasti onkin. Meikäläinen on muuten oikeasti todella hyvä miksaamaan keikkoja. Jos bändisi haluaa miksaajan, joka osaa, niin ottakaapa koodia. Huolimatta superkovasta yrityksestä saavuttiin ihan pikkusen myöhässä ja se Denigreitin tsekki olikin kerennyt jo alkamaan. Rundi tuppasi olemaan kuulemma koko ajan myöhässä. Ihmisillä oli sen takia hieman hermo pinnassa, niin sitten mennyt sit enää sekoilemaan siihen väliin, kun mä ajattelin, että näin tämä menee niin kuin kaikkien kannalta parhaiten. Joten talonmies miksasi Denigreitin liettuaan. Nyt on muuten päästy jo perille ja on päästy oikein lavalle asti. Meikäläinen on täällä soundcheck-miehenä. This is the stage. 8x10 Ampekki, ei oo väärin. Dark Classin kamat, ei oo väärin. Silmään osoittaa bändikaveri on väärin. Onkela täys runkkari, mutta tota noin, sen kestää silti. Ainut miinus oli se, että täällä laitetaan sähköt tuommoisten luukkujen alla, niin meikäläisen Nuxin superpedaalia ei voi tänään käyttää, kun se ei mahdu tonne alle. Se menis rikki, joten ei se mitään. Dark Glass. Power. Maha jää tässä kytkyis. Mun ei tarvii enää kuin vittuilla jengillä. Kaikki on tehty. Korkealla. Tää on varmaan joku 2 metriä tai jotain muita semmosia hillittömiä lukemia. Semmonen, että eturivi kun tulee yleisään, niin jos ne ahtautuu tuon niinku tarpeeksi lähelle, niin mä menen alle. Niin ne ei näy niinku soittajia. Joo joo, nimenomaan. Nimenomaan. Etulinjan miehet ja naiset. And those were the only ones. Actually, I met the guys there. Keppi vielä. Pitäisikö sitä mennä sinne? Ei se haittaa. Yeah.
Se mitä? Keikka. Tervetuloa ajokouluun. Lähdetään Latviaan. Tää oli mun ajovuoro, mut mä en nyt saa ajaa, joten amatöörikuskit ajaa. Joo, ja vaihdettiin kuskia heti alkuun. Niin joo, nimenomaan. Nyt kun se valuuttaa. Vittu, nyt oli kyllä ette, niin kuin vahva liike. Ettei nyt vaan sattus mitään. Tämä oli kovin lähtö ikinä. Mä oon aika vitu varmaa. Että toi saatana rontti vittu pekin. Vittu mikä paskaa. Olisit nyt sanonut vaan, että sä et jaksa ajaa. Joo. Sano muuten ryyppää justiin. Tarvi enää ajaa. Kiitos. No toi oli aika hyvä näyte siitä, että ei oo ajokin. Mä osaan noin vanhalla paskalla ajaa. Mä en tehnyt mitään, vaikka kytkintä nosti, että mitä ei tapahdu. Hän on malli ja neuvosti.